Ja tervetuloa taas tänne Jurvan ytimeen. Nyt täällä on pikkuisen vipinää, kun tuosta lähti tuollainen autoporukka johonkin erikoispaikkaan käymään. Ja niin kuin näette, maa on valkoinen ja onneksi tuo tuuli käy taas tuolta takaa. Meidän vaunun takaa meinaa. Tuossa justiin tullessa tuumattiin, että saattaa hyvinkin olla, jos ei viimeinen, niin ainakin toiseksi viimeinen kerta, kun vaunua tänne vedetään, kun alkaa nämä kelit mennä tällaiseksi. Ja sitten vaunu on niin ristuksen kylmä. Kestää aikansa, niin kuin sen saa lämpöiseksi. Mutta nyt on kumminkin kaksi kanaruokaa. Uusi kanaruoka, kanaa mustapippuris. Oikein hyvä ruoka. Ja nyt vain sitten rasvat kuumaksi ja odottelemahan nälkäisiä. Hyvää lördagia joka puolelle.